No niin, hyvää aamupäivää myöskin mun puolesta ja täytyy sanoa, että aivan loistavaa olla täällä. Itse asiassa yksi syy on se, että mä reissaan paljon työkseni ja tänä aamuna, niin kuin yleensä nyt viikonlopun jälkeen, mulla vaimo melkein kysyy, että no minnespä lähet nyt tänä aamuna, niin välillä vastaus on Yhdysvallat, välillä vastaus on Kanada, välillä vastaus on Ranska tai joku muu. Mutta tänä aamuna mä sanon vaimolle, että mä menen Kaitaalle. Ja vaimo oli siitä erittäin tyytyväinen, koska me asutaan tuossa Nöykkiössä, niin työmatka oli tänä aamuna erittäin lyhyt ja tietää, että mies tulee vielä suhteellisen ajoissa takaisin kotiin. Tämän alkuun voisi olla myöskin hyvä, niin kuin tuossa ajattelin, että itse asiassa on aika helppo tulla puhumaan teille kyberturvallisuudesta. Paljon haasteellisempaa olisi tulla puhumaan kyberturvallisuudesta Villelle, Sarille, teidän opettajille. Koska me ei olla sitä sukupolvia, siis minä mukaan lukien, joka olisi elänyt tätä elämää niin, että oikeastaan pikkutytöstä ja pojasta alkaen tämä kybermaailma on meille jatkuvasti läsnä. Meille se on tullut vasta myöhemmin niin sanotusti elämän aikana ja sitten siihen on pitänyt opetella. Mutta tänä päivänä tällä alalla puhutaan paljon sukupolvi Z:sta. Ja se olette nimenomaan te. Teillä internet on niin sanotusti ollut, jos nyt ottaa yhden esimerkin, aina läsnä teidän elämässä. Tai mä mietin mun omia poikia. Ennen kuin ne oppii lukemaan, laskemaan, edes kävelemään, niin ne oppii tekemään näitä pyyhkäisyliikkeitä sormilla isän iPadilla. Puhutaan aika eri todellisuudesta. Ja nyt kun me puhutaan tästä kyberturvallisuuden perustaidoista, mitkä kuuluu meille ihan jokaiselle, niin älkää ymmärtäkö väärin, tämä koskettaa teitä, mutta tämä koskettaa ihan yhtä lailla minua, näitä eturivin ihmisiä, opettajia, teidän pikkusiskoja, teidän pikkuveljiä. Tämä on kaikkien asia. Ja mielenkiintoinen on itse asiassa se, mitä mä sanoisin, muutostrendi, mitä maailmalla tällä hetkellä tapahtuu. Okei, mun tausta on armeijasta ja mä työksenikin mietin paljon kybersotaan liittyviä asioita. Ja voi sanoa, että tällä hetkellä maailmassa on käynnissä asevarustelu kybersotaan liittyen. Tarkoittaa siis sitä, että eri valtiot ennen kaikkea ne laittaa paljon rahaa kiinni siihen, että ne kehittää erilaisia kyberkykyjä, että ne pystyy vaikuttamaan tuolla kybermaailmassa. Myöskin informaation rintamalla, eli vaikuttamaan siihen, miten te ajattelette, kun te vaikka sosiaalista mediaa, Twitteriä tai Facebookia seuraatte. Mutta vaikka on käynnissä tämmöinen, voisi sanoa valtaisa kyberasevarustelukilpailu parhaillaan, niin kaikkein kovin kilpailu on tällä hetkellä maailmassa tällä kyberalalla lahjakkaista ihmisistä. Lahjakkaista ihmisistä. Ja jos minä teinä miettisin omia tulevaisuuden työvaihtoehtoja, uravaihtoehtoina, niin kyllä mä laittaisin vahvasti sinne korvan taakse mieleen ainakin niin sanotusti IT-alan ja tämän kybermaailmaan liittyvät ilmiöt, koska nämä ei tule hävimään mihinkään. Sen mä voin luvata teille. Ja kaikkein eniten tällä hetkellä itse asiassa maailmassa etsitään lahjakkaita ihmisiä, jotka kykenevät tekemään tuolla kybermaailmassa erilaisia asioita. Voi mainita esimerkiksi Iso-Britannian, Englannin ulkomaan tiedustelupalvelun MI6, eli MI6, jossa siis toimii myöskin James Bond, niin kuin varmasti moni teistä tietää. Tällä hetkellä heillä on käynnissä, MI6:lla on käynnissä laaja rekrytointikampanja uusista James Bondeista. Mutta ne ei ole lihaksikkaita, koulutettuja tappamaan olevia komeita miehiä tai naisia. He etsivät niin sanotusti IT-nörttejä. He ei etsiä semmoisia ihmisiä, joilla olisi joku akateeminen loppitutkinto. He etsivät 16-19-vuotiaita, niin kuin he itse sanoo, Xbox-sukupolven ihmisiä, jotka on lahjakkaita toimimaan täällä kybermaailmassa. Mutta niin etsii moni muukin. Mun edustama yritys, meillä on jatkuvasti rekrytointi päällä, kun löytyy lahjakkaita ihmisiä.
valtiot, tiedustelupalvelut, muut yritykset, rikollisliigat. Hyvin vakaasti kyllä kannustan miettimään yhtenä uravaihtoehtona näitä asioita. Koska se trendi, mikä tässä on tapahtunut, ja näin mä uskallan sanoa, meidän elinaikanamme merkittävimmät keksinnöt ovat olleet ja tulevat olemaan, ainakin nyt lähitulevaisuudessa, on internet ja älypuhelin. Ne on monella tapaa, olematta edes liian dramaattinen, niin älypuhelin ja internet on muuttanut meidän elämää tavalla, tai ihmisten elämää tavalla, mitä aikanaan muutti, kun keksittiin sähkö, paperikoneet tai vaikka höyryn käyttö. Puhutaan niin kuin hyvin merkittävästä asiasta, kun me puhutaan koko ihmiskunnan historian eri vaiheista. Me ollaan ihan toisenlaisessa maailmassa kiinni tänä päivänä, kun me eletään älypuhelin taskussa ja jatkuvassa internetyhteydessä. Ja tosiasia on se, että maailmassa myöskin tuotetaan ihan valtava määrä tietoa joka hetki. Te tuotatte, minä tuotan, ihmiset tuottavat. Ja tämän valtavan informaatiotulvan eden keskellä me myöskin koko aika eletään. Esimerkkinä voi mainita, että maailmassa yhden minuutin aikana, niin tehdään esimerkiksi yli 3 miljoonaa Google-hakua. Yhden minuutin aikana twiitataan melkein 500 000 kertaa. Yhden minuutin aikana postataan reilu 100 tuntia videoita YouTubeen ja niin edespäin. Ja yleisesti arvioidaan, että tiedon määrä maailmassa, miettikääpä, koko maailman tiedon määrä kaksinkertaistuu joka toisen vuoden välein. Siis vuonna 2016 huhtikuussa maailmassa olisi siis tämän logiikan mukaan tupla määrä, kaksinkertainen määrä tietoa siihen, mitä meillä on tänä päivänä. Eli puhutaan huikeista asioista. Mutta puhutaan myöskin asioista, joita tapahtuu myöskin joka minuutti. Yleisesti arvioidaan, että kyberrikolliset tekee joka minuutti noin 10 erilaista vale-nettisivustoa. Tarkoittaa noin 57 000 vale-nettisivustoa yhdessä viikossa. Ja yleisesti myöskin arvioidaan, että iso määrä ihmisiä joutuu joka minuutti kyberrikollisten uhriksi. Tai ajatellaan myöskin, että joka minuutti tehdään 540 keskimäärin erilaista haittaohjelmaa, vaikka nyt vakoiluohjelmaa tai jotain muuta internettiin. Eli jos siellä internetissä paljon tapahtuu tietoa ja paljon tapahtuu asioita yhdessä minuutissa hyvässä, niin siellä tapahtuu myöskin niin sanotusti pahassa. Ja tämä kyllä monesti ainakin minut, kun minä en edusta tätä sukupolvi Zetaa niin kuin te, panee miettimään sitä, että miten vahvasti on olemassa niin sanotusti fyysisen maailman jarno ja miten vahvasti on olemassa tämä niin sanotusti kybermaailman jarno, bittien maailman jarno. Mä mietin esimerkiksi mun työtä. Mulla on paljon sellaisia työkavereita, joiden kanssa mä teen työtä päivittäin verkossa. Mä en ole koskaan heitä edes tavannut niin sanotusti tällä fyysisen maailman puolella. Osa heistä on Australiassa, osa heistä on Kiinassa, osa heistä on Yhdysvalloissa. Päivittäin tehdään töitä ja tutustutaan toisiimme, vaihdetaan kuulumisia bittien maailman kautta, siis kybermaailman kautta. Ja sitten toisaalta luonnollisesti mä toimin eri tavalla ja teen erilaisia asioita täällä fyysisessä maailmassa. Siis vaikka nyt konkreettisesti tässä seisoen. Ja kyllä mä ajoittain mietin sitä, että onko muiden mielestä ja myöskin mun itseni mielestä, niin onko tämä fyysisen maailman jarno samanlainen kaveri kuin tämä bittien maailman, kybermaailman jarno? Ja jos ei ole, niin miksei ole? Ja minkä takia, ainakin musta tuntuu, että ajoittain mä toimin vähän eri tavalla täällä bittien maailmassa, kun mä toimin täällä fyysisen maailmassa. Onko siellä jonkinlaiset erilaiset, niin sanotusti, pelisäännöt, joiden mukaan pitäisi toimia? Ja mä voin yhtä lailla ajatella, että mä matkustan, niin kuin nyt käytiin pääsiäisenä perheen kanssa Ruotsissa. Mentiin laivalla yli ja tultiin takaisin fyysisesti.
Mutta bittien maailmassa mä voin yhtä lailla ajatella, että mä matkustan jatkuvasti. Tänä aamuna olen matkustanut 2 kertaa Facebooklandiaan. Twittermaassa on ollut varmaan 1,5 tuntia ja twiitannutkin muutaman kerran sinne muutamille ystäville. Tai katsonut tiettyjä videoita YouTubesta tänä aamuna mun työhön liittyen. Mä voin myöskin ajatella, että mun maailma voisi olla tämän näköinen. Mä matkustan jatkuvasti erilaisiin kohteisiin, mutta se matka niin sanotusti kestää muutaman hiiren klikkauksen. Ei tarvitse fyysisesti mennä toiselle puolelle maailmaa päästäkseen reissuun. Ja monesti me ehkä unohdetaan se, miten erilainen todellisuus täällä kybermaailmassa on verrattuna tähän fyysiseen maailmaan. Tuossa on nyt yksi esimerkki, mikä ollaan ystävien kanssa mietitty. Puhutaan tämmöisestä ATTET-kaavasta. Eli millä tavalla aika, tila, tunnistamattomuus, epäsymmetrisyys ja tehokkuus muuttuvat, kun me mennään tänne kybermaailmaan. Niin sanotusti fyysisen maailman maantieteelliset rajoitukset heittää häränpyllyä, kun mennään tänne bittien maailmaan. Mulla kestää ihan yhtä kauan ottaa tai lähettää sähköposti esimerkiksi ystävälle Vantaalle täältä Espoosta kuin vaikka Hongkongiin. Fyysisen maailman etäisyydet, niillä ei ole juurikaan merkityksiä. Sama koskee niin sanotusti aikaa liittyviä tekijöitä. Muutama hiiren klikkaus ja mä oon toisella puolella maailmaa ja teen aika merkittäviäkin asioita. Mutta ehkä se kaikkein haasteellisin asia, mikä tänä päivänä internetissä on ja täällä kybermaailmassa laajemminkin, liittyy nimenomaan tuohon 3. kohtaan, tunnistamattomuus. Miten tiedetään, jos esimerkiksi vaikka suomalaista yhteiskuntaa juuri tänään kohtaisi merkittävä kyberisku sillä tavalla, että pahimmillaan vahingoitettaisiin ja laitettaisiin alas pääkaupunkiseudun sähköverkkoa kyberhyökkäyksellä. Mistä me tiedetään, mistä se hyökkäys tuli? Fyysisessä maailmassa on aika helppo yleensä tunnistaa, minkä näköinen lentokone tuolla lentää, tai minkä maan panssarivaunut on kyseessä, tai sotilaita liikkuu jossain, esimerkkinä. Mutta entäs täällä kybermaailmassa, jossa varsin helpostikin pystyt ikään kuin kätkemään itsesi? Tai sitten vaikka me tiedettäisiin, että se hyökkäys tulisi Ruotsista, Tukholmasta, vanhasta kaupungista, niin mistä me tiedetään, kuka siellä sitä enteriä on viime kädessä painanut? Ja tämä on nyt ihan strategisena, isona maailman kysymyksenä tällä hetkellä asia, jota mietitään paljon. Miten kyetään paremmin tunnistamaan erilaiset toimijat, jotka täällä kybermaailmassa liikkuu? Tai yksinkertaisimmillaan kyse on siitä, että te menette Facebookiin ja luotte sinne ihan virheellisen profiilin. Ja esiinnytte siellä Erkki Juhani Mattina ja laitatte sinne jonkun hassun kuvan. Kuka tietää, kuka siellä oikeasti taustalla on? No viimeistään tässä vaiheessa voisi sitten kysyä, että no miten tämä kyber, jota nyt tänä päivänä tuntuu olevan lehdet ja uutismediakin aika paljon pullollaan, niin miten tämä kyber tähän kaikkeen liittyy? Tai ehkä paremminkin voisi sanoa, mitenkään nyt pelottelematta, mutta mitä tapahtuisi, jos tätä kyberiä ei olisi? Silloin voisi tapahtua näin. Olisi pimeätä. Kaikkein tärkein asia mun mielestä, kun me puhutaan kyberturvallisuudesta, on tehdä tämä asia sellaiseksi, että jokainen sen meistä ymmärtää. Ja ensisijaisesti tämä ei ole mikään teknologinen asia, että sun täytyy olla joku huippu tietokonehakkeri tai tietokoneosaaja, että sä voit edes ymmärtää jotain kyberturvallisuudesta. Sen pitää olla semmoinen asia, että mun pikkusisko ja mun iso mummokin sen ymmärtää. Ja sen takia minä erotan 2 maailmaa. Toisaalta meillä on tämä fyysinen maailma. Voisi ajatella kemian termeen, että meillä on tämä atomien maailma. Se on tätä konkreettista todellisuutta, mikä meillä tässä ympärillä on.
Se on vaikka tämä pöytä. Tämä on ihan totta. Tämä paita on fyysistä todellisuutta. Tässä on totta. Ja nämä seinät, joiden sisällä me ollaan, tämä on fyysistä todellisuutta. Fyysinen maailma. Mutta sitten toisaalta meillä on tämä bittien maailma. Ihmisen luoma, keinotekoinen, digitaalinen maailma. Tarkoittaa siis yhtä lailla internettejä, sähköverkkoja ynnä muuta, jotka toimii niin sanotusti bittien varassa. Ja kaikessa yksinkertaisuudessaan mulle kybermaailma on tätä bittien maailmaa. Ja se ehkä tärkein asia, mitä tässä on syytä pitää mielessä, on se, että tämä fyysinen maailma ja tämä bittien maailma, nämä ei ole kaksi eri asiaa. Vai itse asiassa mietitte oikeastaan mitä tahansa. Mietit tämän päivän koulujärjestelmää, oppimista. Mietitte tänä päivänä, missä on teidän rahat. Mietitte tämän päivän liiketoimintaa, yhteiskunnan turvallisuutta, jopa sodan käyntiä, niin kuin tällä hetkellä Ukrainan kriisissä voidaan ajatella kyberelementin olevan. Niin me huomataan, että nämä kaksi maailmaa menee megatrendinä kiihtyvällä vauhdilla yhä enemmän yhteen. Muodostaa ikään kuin yhden maailman. Ja tarkoittaa siis sitä, että se miten tämä fyysinen maailma toimii, tämä atomien maailma, on yhä enemmän riippuvaisempi tästä bittien maailmasta, digitaalisesta maailmasta, kybermaailmasta. Ja tämähän on hieno tämä kybermaailma. Tämä mahdollistaa paljon asioita, mutta toisaalta kun me ollaan hyvin riippuvaisia tästä kybermaailmasta, niin sen kääntöpuolena on aina se ikävä puoli, eli haavoittuvuus. Ja tarkoittaa siis sitä, että jos tämä kybermaailma, bittien maailma ei toimi, niin kasvavissa määrin esimerkiksi meidän suomalainen yhteiskunta tänä päivänä, niin tämä fyysinen yhteiskunta ei toimi. Meillä puhutaan meidän Suomen turvallisuuspolitiikassa tänään hyvin paljon siitä, että meillä Suomessa ensisijaisesti suojataan meidän kriittistä infrastruktuuria. Ja kriittinen infrastruktuurihan on siis ne palvelut ja toiminnot, joiden varassa meidän suomalainen yhteiskunta toimii. Varmaan tärkeimpänä on sähkön tuotanto, energiatuotanto, erilaiset logistiikkaketjut ynnä muut. Ja mietitte, että jos näistä kriittisestä infrastruktuurista otettaisiin bitit pois ja kybermaailma ei toimisi, niin ei toimisi kriittinen infrastruktuurikaan. Ja sama koskee monta muuta asiaa. Ja tuntuu, että yhä enemmän tämä fyysinen maailma katoaa. Vaikka nyt siinä, että yhä harvemmin minä ostan itse enää jotain CD-levyjä. Mä ostan suoraan MP3-tiedostoja, siis ihan pelkkää bittimaailman tavaraa jostain nettikaupasta. Ilman, että sillä on mitään niin sanotusti fyysistä todellisuutta. Ja se iso trendi on myöskin, puhutaan niin sanotusti asioiden ja esineiden internetistä. Arvioidaan, että reilu 5 vuoden päästä erilaisia tavaroita, on ne sitten jääkaappeja, leivänpahtimia, autoja, oikeastaan ihan mitä vaan, niin laitteita internettiin on kytkeytyneenä yli 40 miljardia. Ja jos ihmisiä on siinä vaiheessa noin 8 miljardia, niin nopeimmat laskee, että se on aika monta esinettä jokaiselle maailman ihmiselle, jotka on internettiin yhteydessä. Ja se ei ole pelkästään sitä, että te voitte kännykällä laittaa internetin kautta saunan päälle, kun te olette lähdössä treeneistä kotiin. Tai te voitte laittaa lämpöpatterit etäsäätää internetin kautta omaan kotiin. Vaan se tarkoittaa sitä, että nämä myöskin laitteet keskustelee yhä enemmän keskenään. Ja alkaa myöskin tehdä sen mukaisia päätöksiä, mitä te haluatte heille antaa. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin yksi hyvä osoitus mun mielestä on siitä, kun me puhutaan tämän päivän sodankäynnistä. Niin yleensä sotaa on totuttu käymään maalla, meressä, ilmassa ja avaruudessa. Mutta kyllä tänä päivänä yhtä lailla, kun mietitään sodankin käyntiä, niin puhutaan kyberistä niin sanotusti 5. ulottuvuutena, jossa pitää olla vahva toimija kyetäkseen menestymään. Ja kyllä mä oon itse päätynyt aika vahvasti siihen johtopäätökseen. Että vähän samalla tavalla kuin tämä Under the Dome TV-sarja. Onko kukaan teistä katsonut sitä?
osa, jossa siis tämän jenkkikylän päälle laskeutui jostain kummasta, sehän ei ole vielä loppu, tämmöinen valtasa kupu. Chester's Millin kylä ja sen lähialueet joutui tämän kuvun alle, ja sitten kukaan ei päässyt sieltä kuvusta pois, ja niiden piti elää siellä kuvun alla ja tulla toimeen. Niin kyllä mä sanoisin, että tänä päivänä niin me täällä maailmassa, Suomessa, Espoossa, me eletään eräänlaisen kyberkuvun alla. Tämä bittien maailma on niin vahvasti vaikuttamassa kaikkeen siihen elämään ja toimintaan, mitä me täällä ollaan tekemässä. Ja silloin kun kyber on kaikkialla, niin meidän tulee ymmärtää se, että myöskin kyberturvallisuuden tulee olla kaikkialla. Ja se alkaa ennen kaikkea siitä, miten jokainen meistä osaa oikealla tavalla toimia. Mä oon hyvin vahvasti sitä mieltä ja uskon siihen, että jos ajattelen koko Suomen kyberturvallisuuden tasoa, niin sitä ei nosteta merkittävimmin hankkimalla kallista teknologiaa tai laittamalla isoja rahoja johonkin laitehankintoihin tai järjestelmäarkkitehtuureihin. Ei. Kaikkein merkittävimmin suomalaisen yhteiskunnan kyberturvallisuuden tasoa nostetaan sillä, että jokainen meistä osaa ne perustaidot, mitä ikinä sitten kybermaailmassa tekeekään. Mähän suomeksi sanoen voisi sanoa, että suurin ongelma on hölmöt, välinpitämättömät ja huolimattomat ihmiset. Ja se on yksi tärkeimpiä syitä, minkä takia kyberturvallisuudesta pitää tulla kansalaistaito meille jokaiselle. Sitten loppuun mä vielä haluan nostaa kolme asiaa. Sehän ei ole sattumaa, että Angry Birds-peli, vihaiset linnut, on Suomesta. Ja se on nimenomaan vihaiset linnut. Mä voisin hyvin kuvitella, että jos tämä samainen peli olisi keksitty Ruotsissa, niin sen pelin nimi olisi luultavasti keskustelevat linnut. Tai se olisi, jos se olisi keksitty Jenkeissä, niin luultavasti puhuttaisiin iloisista linnuista. Tai jotain muuta. Ranskalaiset ehkä sanoisivat nautiskelevat linnut. Mutta me suomalaiset vihaiset linnut. Mun mielestä se sopii aika hyvin meille. Ja kun mä mietin tällä hetkellä kyberturvallisuutta, niin on kolme asiaa, jotka tekee mut vihaiseksi. Ensinnäkin, valitettavasti me ei vieläkään Suomessa olla ymmärretty tämän kyberturvallisuuden, siis tämän bittien maailman turvallisen toiminnan tärkeyttä. Ja me suhtaudutaan aika välinpitämättömästi monessa kohdin vielä näihin kyberasioihin. Vähän tuntuu valitettavasti, enkä halua lietsoa pelkoa, mutta valitettavasti tuntuu siltä, että ensiksi pitää jollain tavalla rysähtää, sattua jotain vähän vakavampaa, ennen kuin näihin asioihin aletaan riittävästi kiinnittämään huomiota. Ja toivottavasti se ei ole sillä tavalla, että jonkinlainen verkkorikollinen kykenee varastamaan teiltä ensiksi ison summan rahaa tililtä, ennen kuin te tai kuka tahansa meistä näihin asioihin en riittävästi herää. Ja tänä päivänä puhutaan monellakin tasolla niin sanotusti kyberuhkista. Yhä enemmän esimerkiksi Yhdysvallat, maailman ainoa sotilaallinen supervaltio, niin määrittää tänä päivänä kyberhyökkäykset ja kybervakoilun kaikkein merkittävimmäksi kansallista turvallisuuttaan uhkaavaksi tekijäksi. Ei enää terrorismia, ei ydinaseita tai jotain muuta, vaan kyberhyökkäykset. Sitten puhutaan tänä päivänä verkkorikollisuudesta, puhutaan jopa kybersodasta, puhutaan kyberterrorismista. Ja sitten toisaalta puhutaan sellaisesta verkossa tapahtuvasta aktivismista, joka ei aina ole lainmukaista. Aika ymmärtääkö väärin, Ville palaa tähän, mutta verkossa on myöskin paljon hyvää aktivismia, joihin jokainen meistä voi ottaa osaa. Toinen asia, mikä tekee mut vihaiseksi, on se, että kybermaailmassa ei valitettavasti osata toimia niin kuin toimitaan liikenteessä. Vähän sillä tavalla, että oli itsellään hyvä tai huono päivä. Oli tuolla ulkona sitten auringonpaiste tai kovin räntäsade, mitä tänä vuonna voi olla.
niin kun te lähdette tuosta autolla, mopolla, millä ikinä lähdette liikenteeseen, niin siellä on pakko olla aina valppaana. Koska pahimmillaan voitte joutua onnettomuuteen ja teidän loppuelämä saattaa olla pilalla siinä. Ja kyllä mä sanon ihan samalla tavalla varoituksen sanana, että valppaana on oltava täällä kybermaailmassa, vaikka nyt siellä internetissä, niin sanotusti hyvänä tai huonona päivänä. Jopa perjantai-illalla, kun tykkää vähän myöhemmin illalla erilaisia postauksia eri puolelle tehdä. Muistakaa, että jälki on ikuinen. Ja sen, minkä mä huomaan mun työssä hyvin vahvasti esimerkiksi, mukaan lukien se, kun ihmiset hakee kesätöitä, niin kyllä katsotaan sosiaalisen median historiaa yhä enemmän. Mitä te olette sinne mahdollisesti esimerkiksi edellistä työnantajaa haukkuneet, salaisuuksia paljastaneet, tai minkälaisia kuvia sieltä teistä löytyy. Ja pahimmillaan siinä filaa omaa tulevaisuuttaan tekemällä niin sanotusti hölmöjä asioita internetissä. Marko varmasti palaa näihin asioihin vielä tarkemmin. Ja kolmas asia, mikä tekee mut kaikkein vihaisimmaksi, kun puhutaan kyberturvallisuudesta, on se, mihin mä oon itsekin syyllistynyt nyt aika paljon, kun tässä on puhunut. Me puhutaan hyvin negatiivisista, ikävistä asioista. Rahat katoo tileiltä, sähköverkot kaatuu tai jotain muuta. Ensisijaisestihan tämä bittien maailma, kaikki ne älypuhelimineen, internetteineen, skypeineen, kaikkineen. Ja tämähän on upea juttu. Tai miten paljon esimerkiksi suomalaiset yritykset, maanpuolustus, ulkopolitiikka ynnä muut pystyy hyötymään siitä, mitä täällä kybermaailmassa tapahtuu. Eli summa summarum, kybermaailma on ensisijaisesti ihan huikea mahdollisuus. Ja nyt tarkoittaa tämä mahdollisuus yhtä lailla teitä jokaista. Vaikka nyt sen oman uravalinnan tai työpaikan miettimisen suhteen. Ja kyllä sitten nämä monet ilmiöt, mikä on hyvä tässä tiedostaa, monet esimerkiksi palvelut, mitä väitän, että teistäkin ainakin suurin osa käyttää päivittäin. Et mä en usko, että kovin moni esimerkiksi teistä menee enää kirjastoon katsomaan tietosanakirjoista tietoa, vaan se etsitään vaikka Googlesta, Wikipediasta tai jostain muualta. Tai miten tänä päivänä käytetään iPadia tai jotain vastaavia, niin jos katsoo taas yhtään pidemmällä aikajänteellä tätä asiaa, niin huomaa, että tämä on aika nuori ilmiö. Okei, kyllä näistä IT-jutuista ja tietoturvasta on puhuttu aikaisemminkin, mutta se tapa, millä tämä on noussut niin sanotusti ihan uudelle vauhdille, on ilmiönä aika nuori. Lähtien jälleen sieltä meidän jokaisen omista käyttötottumuksista ja päätyen ihan maailman politiikan isoihin kysymyksiin tänä päivänä. Ja kyllä me monessa mielessä me eletään vasta tämän kyberaikakauden aamun koittoa. Ja siinä kyllä mun vahvin ohje meille jokaiselle on, että ollaan valppaana ja huolehditaan osaltamme tämän turvallisuuden rakentamisesta ihan joka päivä. Kiitoksia. Sitten siirrytäänkin, mä oon nyt vähän kateellinen, minä oon entinen upseeri ja nykyisin mulla aina aamulla joutuu jo valitsemaan, että mitä laittaa vaatteita päälle. Aikaisemmin se oli helppoa, kun oli aina selkeät pukukoodit, että mitä laitetaan päälle. Mä luulen, että Markolla, meidän seuraavalla puhujalla, niin tämä vaatevalinta on ollut huomattavasti helpompi, koska uniformuohjesäännöt säätelee sen. Mä annan seuraavaksi puheenvuoron varmasti kaikkien erittäin hyvin tuntemalle nettipoliisille Marko Forssille. Ole hyvä. Kiitos. Joo, tässä pää vielä kiinni. Morjesta vaan munkin puolesta. Ja Forssi Marko on tuolta Helsingin poliisilaitokselta siellä ylikonstaapelina. Ja poliisina on ollut suunnilleen saman verran kuin teillä taitaa olla ikää, eli 16 vuotta. Ja
siitä viimeiset 5 vuotta on, tai vähän reilu 5 vuotta jo, niin on toiminut nettipoliisina ja poppana yleensä, mutta tunnetaan. Jarno kävi läpi kybermaailmaa noin niin kuin kokonaisuudessaan, ja mä käyn nyt teille läpi sitten sitä yhtä lohkoa siitä, eli lähinnä sitä sosiaalista mediaa ja näitä palveluita, mitä tekin varmaan hyvin, hyvin useasti käytätte. Siitä näkee aika hyvin näistä tilastoista, miten toi sosiaalinen media vaikuttaa poliisityöhönkin. Eli se, että mitä enemmän ihmisiä siellä sosiaalisessa mediassa on, sitä enemmän se näkyy myös poliisin työssä. Eli jos katsotaan ihan pelkästään sanaa internet tai netti, niin sen määrä on koko ajan lisääntynyt noissa poliisin ilmoituksissa. Eli siinä on mukana niin sanotut rikosilmoitukset ja sekalaisilmoitukset. Että siellä että sekalaisilmoituksissa puhutaan silloin, kun on kadonnut henkilö tai kuolemansuojelun tutkinta ja niin edespäin, missä ei ole rikosta tapahtunut. Niin silloin ne näkyy kaikki. Sitten on lisäksi näitä erikseen näitä palveluja. On Facebookia, mikä on vuosivuodelta noussut enemmän. Se ei tarkoita, että kaikki ne on sitä, että on rikos tapahtunut Facebookissa, vaan sitä, että jostakin syystä se mainitaan. Esimerkiksi nuorten osalta, niin silloin kun mä aloittelin IRC-galleriassa, niin oli yleistä se, että teillä on vaikka joku pikku kärhämä ollut tuolla viikonloppuna ja te ette tiedä, että kuka se tyyppi oli, kuka teitä löi nenää siellä ja sen jälkeen te naputatte sitä nettiä, katsotte kavereita, kaverin kavereita ja löydättekin sitten sieltä sen tekijän, kun se löytyy se valokuva sieltä. Niin voi olla, että esimerkiksi on kyse semmoista pahoinpitelytapauksesta, mikä on tapahtunut tuolla kadulla, mutta sitten tämä asianomistaja on esimerkiksi löytänyt siihen se tekijä, sitten on kirjattu sinne ilmoituksia, sen takia se näkyy siellä. Mutta suurin osa on kuitenkin sitten semmoisia, mitkä on tapahtunut siellä itse palvelussa. Siellä näkyy myös tämä palvelujen muuttuminen siten, että IRC-gallerian määrät on tippunut vuosi vuodelta ja hyvin pitkältä seurasta siitä, että myös kävijämäärät on laskenut. Että Jarnolla ei ollut lapulla mukana ollenkaan esimerkiksi IRC-galleria, niin tämähän on ollut jo tuosta vuodesta 2000 olemassa. Eli silloin kun mä itse aloitin, niin mä olin pelkästään IRC-galleriassa nämä poliisiprofiilit. Ja muistaakseni silloin jossain vaiheessa, niin taisi olla 2009, niin jopa 80% Suomen kaikista 16-vuotiaista tytöistä oli rekisteröitynyt sinne palveluun. No, nyttemmin se on sitten vähän muuttunut ja palvelut muuttunut sen myötä. Tässä on jonkunnäköinen luettelo siitä, että minkälaisia rikoksia siellä sosiaalisessa mediassa tapahtuu. Eli vähän luokiteltu ja jaoteltu niitä. Kyllä siellä tapahtuu kaikennäköisiä muitakin rikoksia. Huumeita kaupitellaan, on se sitten jonkun torlaudan kautta tai yksityisviesteillä lähetetään, että hei, nyt olisi taas vähän pudia tarjolla ja tämmöisiä tulee. Vanhemmat sitten joskus nappaa sitten ne viestit sieltä ja ne ottaa meihin yhteyttä ja sanoo, että hei, mitäs tällä nyt tekisi, että meidän poit sulle on tullut tällainen viesti. Mutta tässä on tuossa semmoinen jonkunnäköinen yleisjaottelu siitä. Ja mä käyn noita viittä ensimmäistä käyn läpi, että valitettavasti aikaa ei riitä ihan kaikkien näiden asioiden läpikäymiseen. Siinä näette kuvan yhdenlaista kiusaamismuodosta, mitä en tiedä, varmaan veikkaan, että jollekin teidänkin kohdalle on sattunut. No, mä kyllä kestän aina työni puolesta ja yleensä mulla on tapana naureskella työkaverin kanssa näitä erilaisia kuvanmuokkauksia. Se on yksi esimerkki siitä, että millä tavalla voidaan loukata toista netissä. Ja jos sanotaan, että teistä joku tekee tämmöisen kuvanmuokkauksen, niin hyvin helposti voi täyttää kunnianloukkauksen tunnusmerkistön ja olla sinällään rangaistavaa. Että sinänsä pitää aina vähän miettiä sitä, että totta kai kavereiden kesken heitetään läppää tuolla käytävillä ja soitetaan suuta ja tehdään sitä sun tätä. Mutta se, että kun se netissä, niin se ei ole sinänsä yhtään erilaista. Että jos se kaveri vetääkin porot nokkaa sitten siitä ja se ei olekaan enää kiva vitsi, niin, ja hän tekee siitä rikosilmoituksen poliisille, niin voi olla, että se johtaa jopa tutkintaa sitten. Mutta hyvin harvoin niinkään kuitenkaan. Mut näitä erilaisia kiusaamistapoja siinä useita ja sanotaan ihan uusimpia ehkä tapoja, mitä on meillä näkyy enemmän tai mistä tulee kyselyä, niin liittyy just enemmän ehkä tänne NS-kyberpuolelle ja tänne verkkohyökkäykseen. Esimerkiksi teistäkin, jos pelaa osa noita verkkopelejä, niin niissä kiusataan toista sillä, että dossataan se toisen kone, kun saadaan se IP-osoite selville, niin sitten tehdään palvelunestohyökkäys tälle kaverin koneelle ja sitten sillä kaatuu se peli. Ja joku on saanut yrittää tienata sillä rahaakin, että se on ottanut selvilleen niitä vastustajien IP-osoitteita ja sitten mennyt tappelemaan sen kanssa ja kaatanut sen koneen sitten aina, kun on käynyt taistelemaan siellä virtuaalimaailmassa. Mutta muuten on kaiken näköisiä erilaisia tapoja, viestit, kuvat, videot, kuvamuokkaukset. Sitten tuo kollektiivinen kiusaaminen, niin
tää reaalimaailman puolella se on tavallaan sitä, että jos tuossa teidän koulun pihalla niin jotakin vähän tönnitään ja nimitellään ja soitetaan suuta sille, niin porukka siinä ympärillä sitten naureskelee, ja no osa naureskelee ja osa kattelee muuten vaan päätä. Niin netissä tätä tapahtuu sillä tavalla, että teistä vaikka tehdään ryhmä Facebookiin, jossa laitetaan vaikka jotain sun nimiä, että tämä on täysi Urpo. Ja sitten sinne liitetään sinne ryhmään useampia tyyppejä, ja no tämä voi tehdä tietysti opettajallekin, ja näin on tehtykin. Ja sitten siellä niin sä liität vaikka kaikki sun 100 kaveria siihen ryhmään. Ja vaikka sä itse pelkästään haukut siellä tätä yhtä henkilöä, niin jos sä mietit sitä omalle kohdalle, että sua haukutaan siinä ryhmässä, vaikka siellä on se yksi henkilö pelkästään, joka kirjoittaa, niin kaikki nämä 100 henkilöä on tavallaan siinä ringissä mukana katsomassa sitä kiusaamista. Ja mitä enemmän siellä niitä on, niin yleensä voisi kuvitella, että sitä pahemmalla se tuntuu. Sitä enemmän alkaa juorut leviämään, sitä enemmän, jos joku painaa vaikka tykkää-nappulaa, kun se siellä haukutaan sua jollakin tietyllä nimellä tai tavalla, niin joku painaa tykkää-nappulaa, niin ei välttämättä tunnu ihan hirveän kivalle. Sitten tuosta on vielä semmoinen vähän niin sanottu jäykempi muoto, eli tämmöinen nettivainoaminen, mikä tulee kyllä esille sitten pelkästään sellaisessa tapauksessa, että tapahtuu jotain vähän järkyttävämpää mediassa tai jotain muuta, milloin sitten aikuiset yleensä innostuu. Harvemmin se teidän nuorilla on niin paha, mutta sanotaan vaikka, jos muistatte tämän 8-vuotiaan Eerikan henkirikoksen, niin sen jälkeen voi katsoa noita sosiaalisen median palstoja sun muita. Sehän on täynnä sellaista, että nyt tapetaan ne tekijät ja sinne lähetetään niitä valokuvia. Ja nykyään aina, kun jotain isompaa tapahtuu, niin tekijöiden tai ainakin epäiltyjen nimet ja kuvat ja sun muut, niin on sosiaalista mediasta löytyy ennen kuin poliisi on edes ehtinyt tiedottamaan sitten siitä koko asiasta mitään. Nimikkeitä, kunnianloukkaus, laitonuhkaus, ne on, en ole niitä sen tarkemmin käymään läpi. Kunnianloukkaus on siitä valitettava nimike, että nyt vuodenvaihteessa se muuttui sillä tavoin, että siinä on maksimi enää pelkkä sakko, sieltä löytyy vielä törkeä kunnianloukkaus, mutta aika iso osa netin kunnianloukkauksista rajoitetaan syyttäjän toimista, eli ne ei etene enää yhtään minkään. Jos katsotaan vuosittain, niin poliisille tulee ehkä 4-5 000 rikosilmoitusta kunnianloukkauksista, mukaan lukien myös muut kuin netin kunnianloukkaukset, ja niistä semmoinen ehkä 1200-1300 menee syyttäjälle, ja näistä vaan semmoinen 150 ehkä johtaa syytteeseen, eli suurin osa häviää matkalla pois syystä tai toisesta. Eli tavallaan voidaan kuvitella siten, että meillä sananvapaus on voittanut yhä enemmän ja enemmän tilaa, ja teidän tulee kestää yhä enemmän ja enemmän arvostelua, vaikka se olisikin sellaista, mistä tulee mieli pahaa, ja se menee välillä niin kuin sen laillisuuden rajan yli. Mutta tämä on ollut tämmöinen suuntaus. Uusia nimikkeitä on nyt tuli vuodenvaihteessa viestintärauhan rikkominen ja vainoaminen. Viestintärauhan rikkominen on siitä mielessä hyvä, että aikaisemmin kotirauhan rikkomisella oli rangaistavaa vaan se, että teille soitettiin himaa siihen lankapuhelimeen, ja niitä nyt ei ihan hirveästi enää pirise siellä. Tai sitten, että teillä on kännykkä siellä kotona ja tekstiviesti tai puhelulla sitten häiritään. Nykyään onnistuu myös siten, että teitä häiritään jonkun sosiaalisen median kanavan kautta. Eli se on niin sanotusti välinen neutraali. Eli ei ole mitään väliä, että mitä kanavan kautta. Jos teillä joku spämmää sähköpostia päivittäin toistakymmentä kertaa päivässä kaikkea, missä nyt ei välttämättä ole mitään rikollista sisällä, vaan sellaista hölöhölöä, ja se ei suostu lopettamaan sitä, niin tämmöisessä toistuvassa tapauksessa kyse on sitten viestintärauhan rikkomisesta. Vainoaminen on sitten taas sellainen astetta vakavampi pykälä, eli pitää sitten sisällään jonkunnäköistä semmoista lievempää väkivallalla uhkaamista ja jopa tämmöistä fyysistä seuraamista ja niin edespäin, mutta siinä on myös semmoinen, että se osana käytetään tuota verkkomaailmaa sitten sen toteuttamiseen. Tässä on yksi esimerkki muutaman vuoden takaa koulumaailmasta, eli siellä oli opettaja laulanut sitten jonkunnäköisessä juhlassa vähän lauloja ja soitellut kitaraa ja poika oli napannut sitä videoa ja sen jälkeen se oli haukkunut sitten sitä siinä hulluksen mielisairaalan asukiksi ja sun muuta ja ladannut sitten sen YouTubeen. Okei, varmaan kuvitellut, että hyvä vitsi ja halunnut vaan viihdyttää sitten luokkakavereitaan, mutta opettaja teki asiasta rikosilmoituksen ja asia johti käräjille ja joutui maksamaan siitä sitten sakkoja ja hieman korvauksia henkisistä kärsimyksistä. Ja tätä samaa voi soveltaa sitten ihan se, että jos te teette vaikka opettajasta ryhmän Facebookiin ja soitatte sitten siellä suuta hänelle, tai eikä tarvitse tehdä ryhmääkään. Että opettajalle tietyn näköinen paksunahkaisuusvelvoite on, että jos se on huono opettaja, niin kyllä sen saa ääneen sanoa sosiaalisessa mediassa, että se ei osaa vaikka opettaa matikkaa yhtään, niin se on ihan ok.
Mutta aina jos se arvostelu menee tähän henkilöön, eikä siihen tapaan, miten hän hoitaa tehtäviä, niin sitten ollaan nopeasti rikoksen puolella. Tässä kertoo siitä tavallaan, että kuinka erilaisia tapoja on tähän rikoksen tunnusmerkistön täyttymiseen. Eli se, että tässä oli nuoria poitsuja, nämä kaikki muutkin, että siinä oli yksi tämä 15-vuotias, ja ne oli kiusannut tämmöistä 13-vuotiaista tuttua poikaa ja repinyt housuja alas ja napannut valokuvia ja pistänyt sen jälkeen ne Facebookiin. Ja tämä yksi tekijä, joka oli mukana siinä kiusaamassa, niin oli sitten tykännyt tästä päivityksestä. No se tykkääminen aiheutti sen, että se näkyi myös hänen seinällään ja hänen kavereille. Eli katsottiin, että hän levitti sitä kuvaa sillä tykkäämisnapin painalluksella. Ja tämän takia sitten lievästä pahoinpitelystä tuli tuomio tämän kiusaamiseen näiden teippailujen sun muiden takia ja kunnianloukkauksesta sitten tuon tykkäämisen takia. Siinä myös sitten muutama satku tuli näitä korvauksia. Kouluuhkaukset on vähentynyt vuosi vuodelta koko ajan. Ja ne on kuitenkin siinä mielessä vähän huolestuttavia vieläkin, että vaikka ne uhkausten määrä vähenee, niin niiden varten otettavien uhkausten määrä on pysynyt aika samana. Ja tämä on yleensä 15-19-vuotiaiden tekosia nämä uhkaukset, ja suurin osa niistä onneksi on kuitenkin sellaisia, että, tai onneksi ja onneksi, että ne on pilailua ja semmoista lähinnä ajattelemattomuutta, että he, että hyvä juttu, että pistänpä tuonne nyt viestin, että huomenna meidän kouluun hieromaan tai aseenkuva tai jotain muuta vastaavaa. Mutta nämä on sellaisia tapauksia, että poliisi ottaa ne aika vakavissaan ja selvittelee niitä, että aina silloin tällöin vieläkin niin tulee niistä kaikennäköistä härdelliä sitten ihan poliisipartioiden toimesta, että Kuopiossa oli viimeksi sellainen isompi häslinki siitä, että kun tämmöinen uhkaus oli suoritettu. Mut on siellä joukossa sitten sellaisiakin, että missä poliisi oikeasti herää huoli ja niitä joudutaan sitten selvittelemään tarkemmin. Et monesti siellä on sitten taustalla niin kuin tuolta käy ilmi, että on jo muutenkin vaikeuksia koulussa ja on mielenterveysongelmia. Ja sitten totta kai poliisilla herää se huoli enemmän, että jos hänellä on esimerkiksi pääsy aseisiin siten, että hänen vanhemmilla on aseita, tai sitten jos se tekijä on täysikäinen ja hänellä voi olla omiakin pyssyjä, että niin silloin totta kai huoli on aina isompi. Mutta kyllä poliisi aika hyvin ne pyrkii kuitenkin tarkastamaan. Ja siinä mielessä teillä on tärkeä rooli siinä, että en tarkoita sitä, että en pitänyt valvoa koko ajan niitä kaverit touhuaa, mutta suurin osa ihan niin kuin netissäkin, niin ei poliisi pysty valvomaan nettiä. Eli on se sitten joku KRP-nettivinkki tai meidän nettipoliisitoiminta tai mikä vaan, niin me ei pystytä valvomaan nettiä. Vaikka me kaikki Suomen poliisit laitettaisiin tuijottamaan sitä monitoria, niin me ei pystytä valvomaan edelleenkään edes tätä Suomen nettiä tai edes yhtä palvelua. Eli se perustuu hyvin pitkälti siitä, että mitä te ilmoitatte ja mitä kansalaiset ilmoittaa meille. Että jossakin tapahtuu, jossakin päin nettiä tapahtuu jotakin, ja sitten me tehdään sen jälkeen tarvittavia toimenpiteitä. Ja nämä on yksi hyvä esimerkki siitä. Tuossa sitten pieni esimerkki, se on jo muutaman vuoden takaa, vähän Jokelan tapahtumien jälkeen, ja siellä joku sitten kirjoitti pari poitsua ajattelemattomuuttaan, niin käytti tätä Jokelan kouluampujan nimimerkkiä ja kirjoitti, että seuraava kohde on Kirkkonumman yläaste, ja sen jälkeen siitä selvitettiin ja tutkittiin, ja nämä sai perättömästä vaara-ilmoituksesta sitten päiväsakkoja nämä poitsut. Sitten seksuaalirikokset. Teistä varmaan osa nyt, että oletteko kaikki jo ylittänyt 16 vuotta, onko täällä 15-vuotiaat yhtään enää. Mutta tuo yleinen suojaikäärä seksuaalirikoksissa ja netti on siinä mielessä ollut ikävä paikka, että jos mä valitsen niin kuin ikävämmät asiat netistä, niin ne on seksuaalirikokset ja kiusaaminen. Ja seksuaalirikosten osalta se suojaikäraja on 16. Eli ei ole pelkästään se, että mennään keskustelemaan alle 16-vuotiaan kanssa seksuaalissävytteisiä asioita, niin täyttää lapsen seksuaalisen hyväksikäytön tunnusmerkistön. Ja sieltä on sitten erotettavissa eri asteisia ja tavallaan vakavuudeltakin eri asteisia tekoja, eli pystytään lähettelemään viestejä, tai sitten ne on tällaisia, että pyydetään lähettämään kuvaa, tai tekijä lähettää itse kuvan. Ja sen lisäksi on sitten, voi sanoa vakavimpina tekomuotona, webkameran kautta tapahtuneet yhteydenotot ja teot. Ja totta kai osa sitten näistä myös johtaa fyysiseen tapaamiseen, eli on tapauksia, missä on alle 16-vuotias siis mennyt tapaamaan jotakin aikuista henkilöä. Mutta siinä mielessä lainsäädäntö on, voi sanoa ehkä jopa vähän hassukin, että tämä hyväksikäytön suojaikäraja on se 16 vuotta. Niin laki ei esimerkiksi kiellä, että jos
16-vuotias tyttö haluaa alkaa seurustelemaan 60-vuotiaan miehen kanssa, niin laki sallii sen täysin. Ei siinä ei ole niinku mitään. Sitten on tiettyjä rikoksia, esimerkiksi tämä lapsipornografia, seksuaalipalvelun ostaminen nuorelta, ja niin näissä on suojakerran 18. Ja mutta niidenkin osalta on sitten tiettyjä poikkeuksia, eli just niinku nuorten välillä, niin valitettavia tapauksia, ja niin kuin Jarno sanoi näistä, että niistä jää ikuinen jälki tai jota ne voi vaikuttaa tulevaisuuteen, niin valitettavasti sellaisia tapauksia on yhä useammin, että missä teini-ikäiset nuoret alkaa seurustelemaan ja sitten lähetellään niitä pelivehkeiden kuvia puolin toisin sitten, ja no sitten se ei tarvitse kuin yksi virhe nappailu tai sitten, että tulee toinen puoli on vähän äkäsempi, niin sitten se leviääkin jo koko koulussa se kuva, että näitä on ollut useampia näitä tapauksia. Jokainen voi kuvitella sitten, että minkälainen fiilis on mennä kouluun seuraavana päivänä, jos saa illalla tietää, että se oma kuva leviää sitten siellä jossakin WhatsAppissa tai Facebookissa tai ihan missä vaan sosiaalisen median palvelussa. Ja näiden osalta on kuitenkin sillä lailla sanottava, että siellä on rajoitussäännöstä. Aika usein nuoret kysyvät, että no mitäs kun hän on 18 vuotta ja hänen tyttöystä vaan 15 vuotta, niin saadaanko me harrastaa seksiä? Tai saadaanko me kirjoittaa rivoja juttuja nettiin toisille niin edespäin. Niin siellä on rajoitussäännös, mikä sitten sallii tämän. Eli jos teidän henkinen ikä ja fyysinen ikä on suunnilleen samalla tasolla, niin silloin se on ihan ok. Ja sama juttu näiden seksikuvien kanssa. Se ei ole laissa, mutta sitten se on erikseen siellä lakivaliokunnan mietinnössä on kerrottu, että jos nyt vaikka 16-vuotias ja 18-vuotias seurustelee ja sitten harrastaa seksiä keskenään ja sitten ne ottaa valokuvia tai videota siitä, niin he saa pitää keskenään hallussaan sitä materiaalia. Mutta sen osalta on sitten myös semmoinen poikkeus, että jos te nyt menee vaikka sitten Banksia sen jälkeen, että haluatte sen materiaalin takaisin, niin tämä toinen osapuoli voi sanoa, että hei, että nyt sulla ei ole enää lupaa säilyttää sitä materiaalia, ole hyvä poista se, jonka jälkeen se muuttuukin sitten rangaistavaksi. Kuulostaa vähän hassulta, mutta näin lainsäätäjä on sen asian selventänyt. Tuossa on vielä esimerkki siitä, että aina se pelkkä ikäero, jos se on, vaikka se olisikin aika vähäinen, niin se ei ole riittävä, koska jos se on liian nuori tämä toinen osapuoli, tai se, muuten ne teko-olosuhteet on vähän erilaiset, niin se ei olekaan enää hyväksyttävää. Tässä on 18-vuotias mies, oli lähettänyt seksuaalissävytteisiä viestejä 13-vuotiaille tytölle. Okei, 5 vuotta ikäeroa, se on yleensä semmoinen, mitä tuossa oikeuskirjallisuudessa on pidetty semmoisena rajana, että se 5 vuotta ikäeroa on ok, jos se toinen osapuoli on alle 16-vuotias. Mutta sitten kun se menee liian nuoreksi, tämä toinen osapuoli, että se on 13 vuotta tai jopa nuorempi, niin silloin ei olekaan enää väliä. Se tekijä voi olla vaikka 15-vuotias ja se voi olla tuomittava se teko. Sitten totta kai on täysin eri asia se, että jos vaikka 20-vuotias seurustelee 15-vuotiaan kanssa, niin se, että jos mulle tulee tästä kysely, että mä kysyn aina ensin, että mites vanhemmat suhtautuu siihen, että onko se semmoinen tasapuolinen suhde, missä niin kuin vanhemmat on tietoisia siitä ja se on heille ihan ok, niin silloin on iso vaikutus siihen, että on täysin eri asia, että vaikka 15-20-vuotias tutustuu netissä ja alkaa tapailemaan sen jälkeen ja kaikki on niin ok, kun se, että se 20-vuotias tulee kärttämään seksiä ja pyytää, että lähetä alaston kuva ja tee sitä ja tee tätä, niin ne on kaksi täysin erilaista tekoa. Ja yleensä tämä toinen on, että tämä kärttäminen on rangaistava teko. Identiteettivarkaudet on sellainen ongelma, että meille tulee niistä ilmoituksia oikeasti päivittäin. Eli se, että otetaan valokuva, ja monesti nämä liittyy taas kiusaamistapauksiin. Otetaan teidän valokuva profiilista, että jos teillä on avoin profiili, niin napataan se valokuva siitä, laitetaan se kuva sitten kiertoon ja tehdään sillä uusi profiili. Ehkä yritetään hankkia sitten teidän kavereita kavereiksi ja mennä soittaa suuta sitten teidän nimissä. Että näitä on erilaisia muotoja tästä identiteettivarkaudesta. Mutta se on sellainen, että se on hyvin vaikea puuttua niihin, koska identiteettivarkautta ei ole kriminalisoitu. Voi olla, että sitä tullaan esittämään. Nyt on työryhmän työ tuolla oikeusministeriössä käynnissä, että voi olla, että se ehdotetaan kriminalisoitavaksi, mutta sekään ei välttämättä tuo hirveästi muutosta siihen asiaan, koska se, että mitkä mahdollisuudet sitten poliisilla on puuttua siihen, on melko heikot. Eli jos teidän profiili tai sanotaan, että jos teidän identiteetti anastetaan verkossa, niin aina paras vaihtoehto on se, että otatte yhteyttä sinne ylläpitoon ja yritätte saada sieltä poistumaan. No sitten on etenkin tyttöjen kohdalla on ollut ongelma, että jos
niin sanottuja herutuskuvia, jos tykkää laitella tuonne nettiin, niin voi olla aika varmaa, että se kopioidaan sieltä ja se lähtee levitykseen. Esimerkiksi tuolta Ylilauta-sivustolla, niin siellä on erikseen ihan tämmöisiä lankoja, eli niin sanottuja keskusteluketjuja, mihin kerätään, että tässä on kuumat teinit ja niin edespäin. Ja siellä on sitten nämä kaikki vääntely-kääntelykuvat siellä listattuna sitten. Ja siitäkin voi pyytää ylläpitoa niitä poistamaan, mutta suosittelen, että pitää ne omat profiiliasetukset sellaisena, että esimerkiksi Facebookissa niitä kuvia nyt ei ihan hirveästi näkyisi ulkopuolisille. Niitä voi sitten näytellä vaikka jonkun pienen tutustumisen jälkeen niitä herutuskuvia, jos niitä välttämättä haluaa näytellä. Mutta ei sillä lailla, että koko kansa näkee ne ja sitten sieltä käy yleensä nuoret poitsut ja joskus vähän vanhemmatkin niin nappaamassa ne kuvat sitten omaan käyttöön. Identiteettivarkauksilla on myös näitä seksuaalirikososioita, että jos ajatellaan sitä, että vain tytöt joutuu seksuaalirikosten kohteeksi netissä, niin ei pidä paikkaansa, vaan siellä on myös paljon poikauhreja ja monesti siihen voi olla tavallaan tekotapana se, että esiinnytään, otetaan tämmöinen nuori, nätti, parikymppinen tyttö, sen kuva, esiinnytään sillä nimellä ja sitten kirjoitetaan sille lukioikäiselle pojalle, mikä on ihan fiiliksessä sen jälkeen, että ei vitsi, että nyt se parikymppinen hyvännäköinen likka tuli mulle juttelee ja no, vähän ajan päästä likka alkaakin pyytelee, että voisit sä lähettää mulle kikkelin kuvan. Ja jätkähän on ihan fiiliksissä ja se ei halua rikkoa sitä suhdetta enää, niin sehän napsii kuvia itsestään ja pistää menemään. Mutta valitettavasti on useita sellaisia tapauksia, missä siellä toisella osapuolella onkin sitten ollut joku vanha ukko. Eli siellä ei ole ollut se parikymppinen nainen. Eli aina kannattaa muistaa myös tämä puoli siitä, että mitä Jarnokin sanoi, että netti on anonyymi ja jos et sä oikeasti tiedä, kuka siellä toisella puolella on, niin voi tapahtua ikäviä asioita. Ja mitä sitten taas tuonne Jarnon rooteliin menee tuonne sotapuolelle, niin onpa sitä käytetty sitenkin, että tuossa pari vuotta sitten niin joku esiintyi tämmöisenä korkea-arvoisena jenkkikenraalina. Ja tämä oli tämmöinen Euroopan joukkue, joku komentaja, ja hän haali sitten kavereiksi ja kaikkia brittiupseereja, kaikkia eri niin kuin korkea-arvoisia brittisotilaita. Ja hän sai sitä kautta hirveän määrän tietoa siitä, että mitä heidän perheeseen kuuluu, missä ne tekee, mitä ne tekee. Ja epäiltiin, että tämä tuli luultavasti jostakin Aasian maasta, ehkä Kiinasta, tällaisia epäiltyjä heitettiin. Niin ajattelin, minkälainen duuni sillä James Bondilla olisi ollut kaikki nämä tiedot hakea varjostamalla siellä näitä kenraaleja. Ja nyt se sai niin kuin muutamalla napin klikkauksella se sai hirveän määrän tietoa näistä henkilöistä. Eli siellä kannattaa miettiä, että mitä jakaa siellä. Sitten tuosta, mitä sanoin, että näitä herutuskuvia jaetaan, niin okei, se voi olla tekijänoikeusrikkomus, se kuvan lisääminen tai identiteettivarkauden yhteydessä, mutta harvemmin poliisilla on mitään mahdollisuuksia siihen puuttua, ellei sitten sille itse profiililla tehdä jotakin laittomia uhkauksia, kunnianloukkauksia ja niin edelleen. Sitten viimeisenä vielä pieni varoituksen sana noista tapahtumakutsuista tai ja kotibileistä. Elikkä kokoontumislaki on sellainen laki, mikä määrittelee tätä järjestäjän vastuuta. Ja jos te haluatte järjestää jonkunnäköiset isommat kekkerit, niin kannattaa miettiä sitä, että haluatteko te nyt ihan välttämättä olla sitten järjestäjänä siinä niissä kekkereissä ja millä tavalla te huomioitte sen järjestämisen. Että siellä on esimerkiksi tämä Potelon piknikki, niin siitä vasta tuli hovista päätös. Siinä oli kaksi jätkää, mitkä oli luonut siitä tapahtumaa sinne Facebookissa. Sekin oli vielä semmoinen tapahtuma, että sitä järjestettiin joka vuosi. Vähän niin kuin vappujuhlat on joka vuosi. Niin nämä jätkät vaan teki sen tapahtuman ja sitten mainosti sitä porukoille ja pyysi liittymään ja niin edespäin. Niin, toiselle ei tullut tuomio siitä, mutta tämä toinen katsottiin, että se on syyllistynyt siihen, mutta ei tuomittu rangaistukseen, mutta hänelle jäi sitten 2 000 euron siivouskuluja, että se kaupunki Turku sai 20 000 euroa, niistä tuli siivouskuluja niistä kekkereistä ja niin edespäin. Eli se kannattaa aina miettiä, että jos te olette järjestämässä jotain, niin sopikaa paikallisen poliisin kanssa siitä ennen kuin te sitten tämmöistä isoa happeningia alatte vetämään. Kotipileet on eri asia. Jos te haluatte tehdä kotipileitä varten vaikka kutsun sinne, no sekin kannattaa tehdä sillä lailla, että sitä ei sitten koko Espoo tai koko maailma näe. Ettei käy niin kuin on tässä Saksan tapauksessa, että siellä olikin sitten yli 1500 henkilöä pyöri siellä kämpän lähettyvillä. Että kyllähän näitä on aikaisemmin käynyt, kyllä mä muistan itsekin lukioaikoina, niin on tullut vähän ylimääräisiä vieraita kekkereihin ja sitten on löytynyt laskettelumunoa pakastimesta ja on ollut fillarit katolla ja niin edespäin. Sitä on tapahtunut aina, mutta sosiaalisen median kautta se riski on vaan paljon suurempi, että näin tapahtuu ja sinne tulee sitten sitä kutsumatonta porukkaa.
Tuossa on vielä viimeisenä, eli tämä meidän Helsingin poliisilaitoksen kotisivu poliisi.fi/nettipoliisi. Sieltä löytyy tämmöisiä yleisimmin kysyttyjä kysymyksiä ja vastauksia niihin, mutta myös käyty läpi näitä aiheita, osa näistä aiheista, mitä nyt on käynyt. Ja jos joku ei muista nyt tässä eikä se kirjoittaa ylös, niin tuolla perällä on noita nettipoliisikortteja, niin sieltä voi nappaa mukaan, niin siellä lukee se osoite sitten, niin pystyy kotona katsomaan. Ja mieluiten vaikka näyttää vanhemmillekin, jos he ei ole käynyt siellä sivuilla vielä, niin osaavat ottaa huomioon. Mut mun osalta kiitos. Seuraavana tulee sitten Oksasen Ville kertomaan teille vielä kurjempia juttuja ja hän osaa esitellä paremmin itsensä. Jes, eli melkein mahdoton tehtävä kahden loistavan julkistuksen jälkeen pistää vielä paremmaksi, mutta koitetaan. Ja jos tuotte sitten. Eli tosiaan Ville Oksanen Electronic Frontier Finland ry:stä, joka on tällainen internetkäyttäjien oikeuksia puolustava järjestö netissä. Päivätöissä tosin Aalto-yliopistossa niin tietotekniikka-oikeuden opettajana, eli opetan teekkareille lakia, mikä on ihan mielenkiintoinen tehtävä, koska näin kauniisti sanoen sen opettaminen, että asiat eivät toimi binaarilogiikalla, miten lainsäädäntö ei toimi, niin on aina se niin kuin ensimmäisen vuoden tehtävä pelkästään. Tekään insinöörejä halventamatta, olen siis itse juristi. Ja tosiaan EFFI on järjestö, joka edustaa tällaista vähän niin kuin, miten sanoisi, kriittisempää näkemystä yhteiskuntaa. Eli tässä oli just mielenkiintoista, mitä uhkakuvia esitetään, että onko se sitten verkkorikolliset vai onko se sitten Kiinan tiedustelupalvelut tai vastaavat, niin EFFin näkökulmasta yksi myös uhkakuva on ihan valtiollinen tiedustelu. Eli tämä, mitä tässä sanottiin, että miten esimerkiksi kiinalaiset oli vaikka ollut Facebookissa upseereja, niin käytännössä Yhdysvallat pystyy tekemään ihan samaa, mutta sillä erolla, että ne pääsee suoraan niihin tietoihin, ne saa kaikista Britanniassa olevista upseereista itsestä, mitä on nyt on tietojen vuotamien julkisuuteen, niin niillä on tiedot kaikista käytännössä, mitkä käyttää Facebookia, niin halutessaan ne pystyy tarkistamaan, mitä ne on laittanut sinne, ja samoin kaikista muista sosiaalista palveluista. Yksi aika mielenkiintoinen oli näistä, että ne muun muassa seuraa Yahoon chattia. Ja tässä oli tullut tämmöinen työterveysongelma, eli se on myös runsaasti tällaista alaston kuvia, niin nämä työntekijät oli joutunut keskustelemaan siitä, että miten he selviää näistä traumaattisista kokemuksista, kun siellä kaikki ei ole ihan kauniita. No, joka tapauksessa tosiaan elämme tällaista aika niin kuin radikaalia valvonta-aikaa, eli tällä hetkellä niin tietoja kerätään internetissä aika hurjasti ja se ei ole pelkästään niin tosiaan NSA tai tällaiset James Bond-tyypit, jotka tekee sitä, vaan itse asiassa me keräämme itse itsestämme tietoja ja annamme sen aika kiltisti niin erilaisille palveluille. Eli tällä hetkellä niin jos mietitte, kuinka paljon esimerkiksi Facebookiin tai Googleen tai vastaavaan kertyy tietoa teistä, niin se on aika uskomaton määrä ja se lisääntyy koko ajan. Eli esimerkiksi kaikki teidän Google Haut, mitä olette koskaan tehnyt, on periaatteessa Googlen käytössä. Teoriassa ne pystyy poistamaan sieltä, kun menee tarpeeksi pitkälle menurakenteeseen, mutta kuinka moni teistä on esimerkiksi kääntänyt poistamaan toiminnan, että Google saa tallentaa teidän hakuhistorian? Ei ilmeisesti yksikään. Eli tosiaan Googlesta löytyy tällainen toiminta, että jos haluaa, niin se voi kääntää pois, että Google ei seuraa sitä, että mitä te haette sillä. Koska esimerkiksi nämä haut paljastaa yllättävänkin paljon teistä, että mitkä on kiinnostuksen kohteet. Oulussa oli just nyt tämä yksi murhatapaus, jossa tämä murhaaja oli hakenut murhausvinkkejä Googlella ja niitä voitiin sitten käyttää todistusaineistona häntä vastaan. Eli tosiaan näitä tietoja myös osataan käyttää viranomaispuolella, mikä on sinänsä ihan hyvä kyllä, että jossain tapauksessa. Ja tämä tilanne on vaan menossa entistä hurjemmaksi, koska esimerkiksi nyt on Googlen nämä lasit on tulossa käyttöön, tällaiset puettavat tuotteet, niin niitä aletaan käyttää entistä enemmän, mikä tarkoittaa, että lähdette striimiä teidän elämästä, niin käytännössä 24 tuntia vuorokaudessa. Ja esimerkiksi Google-laseista, niin niistä pystyy lähettämään HD-tasosta videokuvaa siitä, että mitä näette. Ja periaatteessa kaikki kertyy Googlen palvelimille, josta Google pystyy sitten hakemaan. Tällä hetkellä näiden firmojen algoritmit on sellaisia, että teidät pystytään tunnistamaan joko äänestä tai kuvasta niin noin 90%. Eli jos halutaan, vaikka esimerkiksi mitään nimiä tai mitään muuta, niin jos halutaan tunnistaa, niin tosiaan nämä järjestelmät pystyy niin nimeämään teidät sieltä hakemaan näistä aineistosta suoraan, että esimerkiksi kuka on ollut mukana
aivan tietyssä keskustelussa. Ja nämä menee kaikki muorellaan mukaisesti, eli joka vuosi, tai no se on noin tota, onko se nyt 1,6 vuotta, mikä kestää siinä, että nämä järjestelmät on aina tuplasti tehokkaampia, eli tämä niin kuin skaalautuu myös hyvin nopeasti ylöspäin, ettei pelkästään tuotettavan tiedon määrä kasva, vaan myös se, miten sitä pystytään analysoimaan ja mitä kaikkea siitä pystytään löytämään teistä. Ja tämä yhdistetään siihen, että tällä hetkellä niin teillä on harvinaisen vähän enää kontrollia siihen, että mitä teidän laitteet tekee. Eli vielä 80-luvulla niin ihmiset oli hyvin vahvasti kontrolloi omia tietokoneitaan, eli vanhassa maailmassa, jos mäkin opin käyttämään tietokoneita, niin siihen aikaan niin käyttäjä itse kontrolloi koko ajan aika pitkälle, tiesi tasan tarkkaan, että mitä sen koneen sisällä on. Tällä hetkellä niin teillä on hyvin vähän mahdollisuuksia vaikuttaa siihen esimerkiksi, mitä teidän kännykät tekee. Eli kännykkäoperaattorit esimerkiksi säännöllisesti kerää tietoja asiakkaasta, kännykkävalmistajat kerää tietoja asiakkaasta. Esimerkiksi Nokia on kerännyt aika laajamittaista tietokantaa siitä, mitä Nokian puhelimella tehdään niin edespäin pois. Ja te ette ihmisinä pysty juurikaan siihen vaikuttamaan. Se, että miksi sitä tietoa kerätään, niin vanha sanonta siitä, että tieto on valtaa, on erittäin paikkansa pitävä. Eli tällaisella tiedolla yhdistettynä käsittelykapasiteettiin, mikä on nykyään olemassa, niin saadaan ihmisistä aika mielenkiintoisia tietoja tai voidaan yhdistää aika jänniä juttuja. Just teille tuli aika hauska anekdootti Amazonista, joka on ehkä yksi johtavimmista firmoista tässä. Eli niin oli Yhdysvalloissa niin joku humedealeri oli mennyt ostamaan tällaisen digitaalivaan, ja sitten jotain muuta kamppeita. Sitten joku toinen dealeri on ostanut tai sama vaan, joka oli aika hyvä, josta on vähän samanlaisia kamppeita. Ja Amazonin tämä algoritmi alkoi tunnistaa tämän ja sitten syntyi automaattisena tällainen, jos haluat alkaa huumemyyjäksi, niin tällaiset tuotteet tarvitset lista. Eli kun Amazon kerää niin tällaisella big datalla tietoa asiakkaistaan, niin se onnistui profiloimaan tällaisen huumemyyjät kategorian tästä tiedosta, jonka seurauksena tosiaan sieltä, että kun ostat jonkun näistä tuotteista, niin sitten tulee, että muut huumemyyjät ovat ostaneet tällaisia, että haluat ostaa itse sitten näitä samoja tuotteita. Ja tällaisia vastaavia esimerkkejä aika paljon tulee. Toinen mikä on, että esimerkiksi Amazon tietää todennäköisesti, että onko nainen raskaana aikaisemmin kuin tämä nainen itse. Eli ihmiset tekee tietynlaisia hakuja, joista voidaan hyvin helposti niin profiloida sitten, että tämä on todennäköisesti harrastaa. Se tuli itse asiassa Isossa Britanniassa aika nolla tapaus, koska se tuli mainospostiviesti, joka meni tämän tytön vanhemmille, että olet onnittelut, että olet raskaana, että haluatko ostaa näitä. Ja sitten nämä vanhemmat olivat hieman ihmeissään, kun olin vielä alaikäinen. Miten tämä nyt menee? Eli tosiaan tieto on kaupallista valtaa, se on poliittista valtaa, poliittiset puolueet tekee jo. No ei ehkä Suomessa ei niinkään, koska Suomessa puolueet on aika vanhoillisia, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa niin tämä on erittäin pitkälle viety, että ihmisiä profiloidaan, niiden mielipiteet seurataan jatkuvasti. Esimerkiksi se, että miten Facebookissa tai Twitterissä kommentoidaan asioita, niin niistä kaivetaan sitten dataa, jolla muokataan tätä poliittista signaalia ja pyritään maksimoimaan kannatusluvut. Ja sitten tosiaan niin ennen kaikkea tämä on siis todella iso bisnestä, eli Microsoftit, Nokiat ja vastaavat, niin niillä, täytyy aina muistaa, että niillä ihminen on se tuote, mitä myydään mainostajille tai kaupallisille toimijoille. Eli sen, että okei, laitekaupassa niin se on ehkä vähän rajatumpaa, mutta erityisesti nettipalveluissa, jos ette maksa palveluista, niin te olette se tuote, joka myydään, ja se todellinen asiakas on joku muu, tämä on hyvä pitää mielessä. Mutta tämä maailma ei ole pelkästään negatiivista. Eli jos mietitään, että mitä kaikkea internet on mahdollistanut, niin se tekee tällaisen kansalaisaktivismin ihan toisella tavalla mahdolliseksi. Se tekee yhteiskunnallisen seuraamisen, se tekee yritysten valvonnan ihan toisella tavalla mahdolliseksi, mitä on koskaan aikaisemmin nähty. Eli jos mietitään nyt tyyppiesimerkki Facebookin yksityisyysasetukset. Facebook tekee uuden tällaisen jonkun asetusvirityksen, niin se analysoidaan saman tien, tulee hirveä kritiikki. Jopa Suomessa Helsingin Sanomat saattaa kirjoittaa sitä jutun, että nyt Facebook on muuttanut yksityisyysasetuksia. Eli tämä valvonta, yhteiskunnallinen kiinnostus, mikä näissä asioissa on, keskustelut, mitä netin kautta käydään, niin tämä on jotain, mikä esimerkiksi niin sanotaan vielä 15 vuotta sitten ollenkaan mahdollista. Ja
Tästä mun mielestä ehkä paras esimerkki on Suomessa niin kansalaislakialoitteet, joka on itse asiassa maailmanlaajuisestikin ainutlaatuinen. Eli tällä hetkellä niin Suomessa, jos onnistut keräämään 50 000 ihmistä, niin saa lakialoitteen eduskunnan käsiteltäväksi. Ja tämä on oikeasti aika hurja juttu, koska tätä ennen, niin jos on halunnut tehdä jotain yhteiskunnallisesti merkittävää, niin se on vaatinut sitä, että periaatteessa lähdet mukaan politiikkaan, käyttöä 10 vuotta tylsissä syys-kevät-kokouksissa, teet vaalikampanja, pääset ehkä eduskuntaan, pyörit siellä 4-5 vuotta, jonka jälkeen sinut voidaan ehkä hyvällä kurilla nostaa ministeriksi. Ja sitten sä voit ehkä käskeä virkamies valmistelemaan jonkun lain. Mutta mitä nykyään voidaan tehdä, että jos on hyvä idea, niin kirjoitat lakialoitteen, laitat sen tuonne verkkopalveluun ja sen jälkeen, niin jos onnistut se markkinoimaan hyvin, niin tämä lakialoite tulee eduskunnan käsiteltäväksi. Ja tästä yksi esimerkki oli järkeä tekijänoikeusaloitteeseen, joka lähti tällaisen Samsa-nimisen graffittitaiteilijan ideasta, että kumotaan Lex Karpela. Ja se halusi tehdä niin kuin taidenäyttelyn osassa tällaisen demonstraation, tai miksi sitä nyt se kutsuttaisiinkaan, ja tosiaan niin kuin lakialoitteen muodossa. Ja sitten kirjoitettiin tämmöinen lakialoite, heitettiin se nettiin, ja sitten aika aggressiivisella niin Facebook-mainonnalla, että tosiaan tämä käytännössä nämä nimet kerättiin ihan puhtaasti internet-ympäristössä, niin saatiin juuri viime hetkellä se 50 000 nimeä kasaan. Tosin siihen sitä auttoi se, että siellä saatiin sitten jotain Peter Westerberg ja muut tällaiset vastaavat julkiksi tukeneet hanketta. Iron Skyn tuotantotiimi niin käytti niiden sosiaalisen median mainosverkostoja ja niin edespäin pois. Niin tosiaan saatiin tällainen hyvin merkittävä lakialoite eduskuntaan läpi, jolla korjattaisiin aika suuri osa tekijänoikeuslain kohdista mukaan lukien opetusta ja tutkimusta koskevat säännökset. Eli tällä hetkellä tämä on käsittelyssä sivistysvaliokunnassa, jonka oletettavasti pitäisi olla niin kuin sivistystukeva valiokunta, mutta valitettavasti heidän puheenjohtajansa ei ole ihan niin kuin ainakaan tämän lakialoitteen suhteen ollut kovin positiivinen. Eli tosiaan Raija Vahasalo ilmeisesti haluaisi dumpata tämän aloitteen aika syvälle ja pitkälle ja poikittain. Eli sen, että näiden, kun nämä aloitteet saadaan, niin se, että ne saataisiin läpi vielä eduskunnasta, niin siinä on pikkasen hiomista. Eli että miten saataisiin esimerkiksi sosiaalimedian kautta niin kansanedustajien tämmöinen tarvittava paine, niin siinä on vielä vähän tutkimista. Joo, ja sitten tosiaan Jarnon esityksessä niin tuli tällainen termi niin kuin haktivismi, eli yksi mikä verkossa niin tällä hetkellä on hyvin vahvana ilmiönä on, että nämä poliittiset toimijat niin on ymmärtänyt tämän verkon mahdollisuuden tämmöiseen vaikuttamiseen ja positiiviseen toimintaan, ja sitten tehdään erilaisia toimenpiteitä, jotka liittyy niin kulkee politiikan yhteiskunnallisen vaikuttamisen rajapinnassa. Ja ensimmäinen, mikä on niin kuin teknistä näkökulmasta aika tärkeä, on sen, että palautetaan kontrolli omiin laitteisiimme. Eli puhutaan niin sanotusta jailbreakaamisesta tai routaamisesta. Eli tarkoittaa suomen kielellä sitä, että tosiaan esimerkiksi kännykässä niin saa täydet ylläpitäen oikeudet, eli pystyy itse asentamaan sinne ohjelmistoon ja pystyy itse kontrolloimaan sitä, mitä se kännykkä tekee. Esimerkiksi pystyy feikkaamaan sijaintitiedot. Mulla kaverit ihmettelee aina Facebookissa, että miksi mä oon Kongossa tai esimerkiksi pääsee, että me vietin Jerusalemissa ja niin edespäin pois. Eli tosiaan nämä sijaintitiedot pystyy väärentämään, jos haluaa, jos on päässyt niin näihin niin kuin syvätason järjestelmiin. Mutta se vaatii aikamoista vaivaa, että esimerkiksi kännyköiden self-breakkaaminen niin Apple-maailmassa esimerkiksi on hyvinkin hankalaa. Ja se onnistuu vaan niin kuin seuraamalla hyvin ajantasaisesti. Android-maailmassa on pikkasen helpompaa, että siellä pystyy asentamaan sun Syönomod-nimisen paketin, jolla se homma pelaa hiukan paremmin. Sitten toinen mikä on, että sitten nämä verkkoliikkeet niin tekee oikeasti ihan hyödyllistä asiaa, eli tällaiset asiansa tuntevat verkkohakkerit, niin ne on erittäin hyviä tiedonhaussa, eri tietokantojen käyttö, yhdistäminen, vastaavat, niin on arkipäivää näille tyypeille. Sitten yhdistetään vielä just tällaisen keskustelun, mitä tapahtuu erilaisissa sosiaalisissa medioissa. Reddit on erittäin kuuluisa tällaista, niin kun tapahtuu joku esimerkiksi isompi rikollinen juttu tai esimerkiksi terroristi-isku, niin sitä pyritään selvittämään myös niiden niin keskusteluissa. Tosin tässä on sitten se riski, että tämmöisessä keskustelussa myös vähän niin ihmiset pyrkii lähteen keulimaan, eli esimerkiksi tässä näin Bostonin pommituksessa niin ne, Redditissä niin pääteltiin väärä henkilö tämän iskun tekijäksi, jonka seurauksena se valokuva levitettiin, jonka seurauksena Yhdysvaltain New York
New Yorker muistaakseni teki jutun siitä, jonka seurauksena niin tämä kyseinen henkilö teki sitten itsemurhan. Eli siinä on aikamoinen vastuu kanssa, että jos alkaa syyttää jotain, että hän on nyt sitten tappanut 10 ihmistä pommillaan, niin kannattaa olla suhteellisen varma, että on niin kuin oikeassa tästä asiasta, koska sillä on oikeasti ihan todellisen maailman seurauksia sitten. Eli puolensa ja puolensa. Tässä on ihan kuitenkin tämmöinen positiivinen esimerkki, eli tämä Anonymous, joka on esiintynyt myös vähän negatiivisissa merkityksissä, niin tekee aika paljon tällaista positiivista ja myös nuorisopuolella. Eli yksi keissi, jossa viranomaiset ei ollut pystynyt selvittämään tällaista kouluraiskausta, niin nämä sitten hyvin nopeasti niin keräsi tarvittavat tiedot eri sosiaalisesta mediasta ja paikallisesti, ketkä nämä henkilöt oli, ja ne saatiin sitä kiinni. Sitten yksi erittäin tällainen megatrendi on ollut tosiaan nämä isot paljastukset, joita Snowden nyt on tässä tunnetuin, mutta WikiLeaks oli sitä ennen, jotka on todella muuttanut sitä maailmankuvaa, koska niiden kautta on päästy näkemään, että mitä oikeasti tapahtuu niin kulisseissa, mitä diplomatiassa ja vastaavassa tehdään. Esimerkiksi sen, että kuinka yhdysvaltalaiset diplomaatit lompaa Suomessa NATO-jäsenyyden puolesta ja pyrkii opastamaan suomalaisia poliitikkoja oikeisiin mielipiteisiin ja niin edespäin pois. Niin, toki tämä on ollut arvattavissa, mutta sen, että sit saadaan mustaa valkoisella, saadaan konkreettisia dokumentteja, niin tämä on aika sellainen niin kuin mega-ilmiö kanssa. Ja tosi mielenkiintoista myös sanotaan opiskelu, jos miettii, että tällä hetkellä niin pitäisi alkaa tekemään jotain tutkielmia tai vastaavaa yliopistotasolla, niin sen, että pääsee tällaisiin alkuperäisiin asiakirjalähteisiin, niin tämä muodostaa, voisi sanoa, niin kuin Wikipedian päälle ihan mielenkiintoisen kerroston netin informaatiolla, eli päästään näkemään aidosti, miten nämä yhteiskunnalliset järjestelmät toimii. Sitten tietysti aktivismissa on omat riskinsä, eli kuvassa Aaron Swartz, joka oli tämmöinen yhdysvaltalainen erittäin tunnettu tyyppi, joka muun muassa niin järjesti nämä aktivistitempaukset, joilla kaadettiin tietyt yhdysvaltalaiset lainsäädännöt, Sopa ja Pipa, jotka olisivat olleet tällaisia, jotka olisivat sallineet netin sensuroinnin niin elokuvayhtiöiden ja levyyhtiöiden toimesta. Ja tämä Aaron Swartz käytännössä olisi henkilö, joka koordinoi tämän taistelun ja ajoi ne alas. Mutta hän sitten samanaikaisesti niin Harvardissa, niin hän oli tämmöinen projekti käynnissä, että hän pyrki downloadaamaan yhdestä verkkopalvelusta niin kaikki siellä olevat tieteelliset artikkelit, tai se oli tämmöinen palvelu, jossa oli joku 5 miljoonaa tieteellistä artikkelia, niin tosiaan, ja Harvardista tuli vapaa pääsy niihin, niin Swartz piilotteli sinne tietokoneita, jotka oli sitten VLAN verkkoyhteydessä ja downloadasi pikkuhiljaa näitä artikkeleita. Hän jäi kiinni tästä ja hän suitettiin sitten tietomurrosta, jonka rangaistus olisi ollut Yhdysvalloissa, niin vankeutta todennäköisesti useampi vuosi. Ja Swartzilla oli sitten vähän psykologisia ongelmia, jos kestänyt ajatusta olla yhdysvaltalaisessa vankilassa 5 vuotta, niin tämän seurauksena hän sitten hirtti itsensä. Eli nämä rangaistusasteikot, mitä tällä hetkellä niin tällaisesta kybertoiminnasta on, niin on viritetty just sanotaan tällaiselle Jarnun esittämälle maailmankuvalle, jossa niin kun, nämä hakkerit on tällainen todellinen yhteiskunnan numero 1 uhka, jota pitää ehdottomasti rankaista äärimmäisen tiukalla toimenpiteellä, jotka muodostaa hirvittävän vaaratekijän kaikille. Ja koska tuomareilla, joilla yleensä ei ole minkäänlaista teknistä osaamista, niin ne uskoo sitä syyttäjien väitteet tällaisessa, niin rangaistukset on helposti ylimitoitettu. Ja tästä on Suomessakin aika hyviä esimerkkejä, eli esimerkiksi yksi tyyppi porttiskannasi pankin palvelimien, joka on sinänsä aika vaaraton teko, mutta pankki pelästyi tästä ja käynnisti tietoturvaselvityksen ja teki rikosilmoituksen asiasta, ja käräjäoikeus ja hovioikeus, jotka ei ymmärtänyt heppäisen pelästä, mitä porttiskannaaminen on, niin tuomitsi tämän tyypin maksamaan nämä kaikki tietoturvaselvityksen kustannukset, jotka oli useampi 10 000 euroa. Eli useimmiten itse asiassa on yleinen trendi, että näissä sakot on hyvin pieniä, varsinkin jos ei ole tuloja erityisesti henkilöllä, mutta se, mistä joutuu maksamaan, on nämä kaikki muut kustannukset, eli asianajajakulut ja vastaavat, niin usein on tuplasti isommat, mitä varsinaisesti tälle henkilölle maksettavat rahat. Et meille juristeille tämä nykytilanne on erittäin hyvä bisnes, mutta sanotaan oikeusturvan kannalta, niin se voi olla vähän montaa mieltä. Sitten tietysti yksi, mikä on erittäin kanssa tällainen merkittävä, on se, että verkko muodostaa hyvän väylän yhteiskunnalliselle kommunikaatiolle. Esimerkiksi just nyt niin yllättäen kaikki eurovaaliehdokkaat on aktivoitunut Twitterissä, tai ainakin melkein kaikki. Eli jos haluaa saada niille jonkunlaista palautetta, niin todennäköisesti nyt tällä hetkellä kuuntelen seuraavan noin kuukauden verran sitä, että mitä teillä on oikeasti sanottavaa, jonka jälkeen sitten nämä Twitter-tilit on taas seuraavat 4 vuotta aika hiljaisia, tai no ehkä niin jatkossa, mutta todennäköisesti kyllä, että se
verkon kautta niin esimerkiksi poliitikolle palautteen antaminen on tällä hetkellä niin aika helppoa. Tuosta puuttuu yksi video valitettavasti välissä tekijänoikeussyistä, mutta johon en mene, eli tosiaan tässä ohimennen mainittiin tekijänoikeusaloite, jolla pyrittäisiin vähän järkeistämään tätä tilannetta. Tässä näkyy nyt nykyinen tekijänoikeuslaki visualisoituna, eli kun sitä alkaa lukea, niin sen opiskelu ei ole ihan sellainen nopea juttu. Aikanaan kirjoitin oman graduuni tekijänoikeuslaista, sitten tein väitöskirjan siitä. Mä väitän, että mä en vieläkään osaa tekijänoikeuslakia. Suomessa on ehkä yksi henkilö, joka sen osaa, ja se on se virkamies, joka on sen kirjoittanut. Eli tuo on oikeasti sellainen härdellinsä, että ei pahemmasta väliä. Eli sen käyminen nyt tässä 30 minuutin luennossa niin ei ole ehkä hyvä idea. Sen sijaan nostan tähän yhden teeman, eli Creative Commons. Eli jos haluatte käyttää jotain aineistoa, teette koulujuttuja, mitä tahansa, niin kaikista helpoin tapa päästä tekijänoikeusongelmista on ohi, niin haette sellaista materiaalia, joka olisi lisensoitu niin sanotulla Creative Commons-lisensseillä. Ja nykyään se on suhteellisen helppoa, että esimerkiksi Googlen kuvahaut ja vastaavat, niin se pystyy, vaatii vähän klikkailua, se ei ihan helppo löytää, mutta se löytyy kuitenkin, että se voi hakea automatisoidusti näitä aineistoja. Mikä tarkoittaa, että jos löytää tämmöisen CC-lisensoidun aineisto, jos tässä näkyy näitä erilaisia, mitä sitä lukuja siis käytetään, niin sellaista aineistoa voi käyttää vapaasti, voi laittaa vapaasti verkkojakeluun ja ei ole pelkoa, että Antti Kotilainen tulee lauantaiaamusta takavarikoimaan teidän läppärin. Eli tässä mielessä niin tosiaan on olemassa ratkaisuja. Toinen, mikä on erittäin kriittinen, mikä kannattaa kanssa tutkia, eli on olemassa tällaisia erilaisia teknologioita, joita voidaan käyttää teidän yksityisyyden suojaamiseen. Ja niistä tärkeimmät on ehdottomasti niin, esimerkiksi Tor-verkon käyttö, jos haluatte surfata netissä sillä tavalla, että teidän identiteetti ei oikeasti ihan helposti saada selville. Se on täysin luotettava, jos NSA haluaa selvittää, ketä te olette, niin selvittää sen. Mutta jos sanotaan, että esimerkiksi Marko ei selvitä sitä, eli se Tor suojaa niin kuin sanotaan tällaista keskivertopoliisia vastaan vielä jonkun verran. Sitten tai Marko nyt ei ole keskivertopoliisi by any means, mutta joka tapauksessa. Ja sitten niin, toinen, mikä on niin suomalaiselta F-Securelta on tullut tällainen erittäin hyvä, kutsutaan VPN-palvelu, eli Virtual Private Network, mutta tarkoittaa käytännössä sitä, eli että kirjaudutte ensin tähän palveluun, ja sitten kaikki teidän liikenne kulkee sen palvelun kautta, eli kukaan ulkopuolinen ei näe sitä, että mikä tämä kommunikaation alkuperäinen lähde on, teidän IP-numeroa ei saada selvillä. Ja sitten tästä tulee kaikkia myös positiivisia juttuja, että muun muassa voi katsoa Jenkki TV:tä. Eli voi valita silleen, että liikenne tulee ulos Yhdysvalloista, jonka jälkeen näyttää siltä, että olisit fyysisesti Yhdysvalloista, että voitte seurata Jenkkien Netflixiä ja niin edespäin pois, mikä on talouden added benefits tai BBC tai vastaava. Tosin tämä on sitten sopimusrikkomus, mutta siellä rikollista toimintaa, että se niin kuin, maksimissaan menetätte Netflix-tunnuksenne, jos jäätte kiinni. Mitäs muuta? Sähköpostin salaamiseen on käytännössä niin tuollainen GPG-niminen ohjelmisto. Sillä voi myös vahvistaa sähköpostiviestit, että jos epäilee, että tarvitaan niin sähköinen allekirjoitus, niin toi on siihen hyvä. Ja viimeisenä niin TrueCrypt-niminen ohjelmisto, jolla voi sitten pakata. Eli jos teillä on inhottavia pikkuveljejä tai siskoja, jotka haluaa esimerkiksi päästä käsiksi teidän poikaystävän kanssa ottamaan valokuva-arkistoa, niin TrueCryptin käyttämistä niin voi suositella siihen. Eli siis sen saa salattua niin, että toi on itse sellainen, että jopa todennäköisesti NSA ei mene siitä läpi ainakaan ihan helposti. Ja nyt näyttää siltä, että mulla olisi aika pikkuhiljaa loppumassa, eli viimeinen viesti, että kannattaa tietää niin kuin oikeutenne ja kannattaa käyttää niitä. Eli teillä on mahdollisuus vaikuttaa tällä hetkellä paremmin kuin millään muulla sukupolvella, tehkää sen.